Se, kuka tuolla ajaa? Matias ihmetteli, että mihin se auto hävisi. Kuka tuolla ajaa? En minä tiedä. Anna vähän jatkaa. Mitä? Siinä linkussa kun me katuu missä? Ei kun yhdellä kädellä. Niin. Onko hyvä? Ei oikein. Erilainen. Ihan täysin erilainen. Eihän tosta voi traktorillakaan ajaa. Ihan. Toi ei oo vaan tilaa sellainen. Sitten tossa on toi jenkkipotti suoraan ja sit on Ritelä ja sit pitää rampilla. Mä taksikoin tän! Jäätkö nää siihen? Jäätkö? No ainakin nyt on! Täh? Täh? Olo tulta! En polta! Vittu saatana! Minä joo yhden siinä sun kanssa. Vitsillä. Voit sä jo vaikka toiset viitsillä kans. Ei mulla että vittu kun tulta jollain. Ei oo vittu mitään. Helvetin monen ojaas. Vittu mikään show saatana yhdestä ojasta. Hyvän näköinen rata. Ei oo niin haastava kuin viime vuonna. Ei paha. Sano joku hyvä kommentti viime vuodesta. Miten meni se viime vuoden olympiakisat Itse asiassa viime vuonna meikä taktikoi. Mutta niin. Tänä vuonna otin kanssa. Sen verran kun taktikat haltuun, että niin viettämään väliin nämä. Ei kun pääsee satana näitä lusmusta niin tonne. Mitä katot? Ei mitään. Lusmusta kylmälaukku. Kyllä, nyt katsotte, nyt tulee! Oota kekkaa vielä, jätkä jo ulos saatana! Hävee. Tämä on ystävällinen rata. Musiikkia soi. Hei jätkät, varakkaa pleitä! Hanaa. Late, jos et sä vuotanut meidän vittuna sille 3 vuotta sitten.
Miten tuohon saa? Kivi on siinä. Syöksy saatana. Minä oon kyllä kahtomassa, ettei pojan kaaju. Mielityinen ajaa takarenkkalla koko reitti. Siihen puska, Ville siihen puskan juureen tetsota vähän. Sanotaan teijille, että laittaa pelit soimaan. Ei kyllä äijät tällä rivissä satana vaan pelkästään. Jonttu, onko paanneta? Pepe, hajasiko teksti? Häh? Ja nyt oli leijona pinti. Vittu oli hyvä sana. Kato, Jiippe tulee. Kaveri pikkulimiitillä, ai. Aika hävee. Voit sinä kääntyä takaisinkin katoo. Ei varmasti käynyt. Käynyt vaan takaisin. Niin, kyllä. Minä sammutin. Oonpa sano kommentti, miten meni? Pukka tullut vähän kovemmin, jos oot siinä. Onko sulla käsikin? Ei. Linikka. Toinen kiekka. Kaikki muutkin tietää, että sinua vittu. Miten meni tuo ajaminen Leinosen mielestä? Jollain kuvaa porukasta riittää. Just. Kato, Jonttu varmistelle, hävee. Tästä sinun mennä ajaa. Mä oon sairaslomalla. Olisit se paras. Mä oon sairaslomalla. Minä soitan. No niin, hyvä. No niin, moikka. Ja sen kyllä huomaa. Lohtaa öljysti melko pohjaa. Noin pojat. Hei! Hei Könä! Jukapoka! Sinä sammutit sen! No mä ihan selvästi haluan voittaa. Ei halua. Muille mahdollisuutta. Ei se auta Facebookissa iutus. Kuka siellä iukuttaa muut kuin sinä? Niinku 13-vuotias pikku tein. Vittu tämä repeli. Minäkin, vitu salakko. Missä Pete oli? Se on töissä. Vitu salakko. Voi vittu, mä ajoin niin mä näen tyyppiä. Ihan täyteen, minäkin, että ei saatana. Niinku 13-vuotias pikku poika. Tyttö. Tämä repeli sanoo. Ei jumala. Haluathan sinä, että nyt puhuttaa sinusta. Ai tästä kamerasta. Kaveri pikku limitillä vettä. Kävi hyveille. Kyllä Pontiasta vituttaa. Oonpa sano kommenttiin. No se eri jänä. Palautteena niinku antaisin tässä, että ei ajeta puita päin kun ohi kulta. On kuitenkin merkattu tuon rataan saatana.
Vittu ihan varmitti niin hommaksi meni. Viimeksi meni minullekin Heikki, niin Sit mä rupeen vetellä. Kuka tää kuski on? Sanoin kyllä. Ei just mä en Ei oo Toni on. Toni! Idos! Se on eka oja, ei mitään hätää. Siinä on vielä monta edessä. Posselle paska. Nikola, miten väät Nikola on lähtenyt nää? Ihan hyvin. Miten se on kylmä? Hyvin on lähtenyt. Miten ne sammuttaa koko ajan? Tää on aika johtu siitä. Jäkellä kun mä happuun. Ottaako kunnon päälle? Ei vitu narkku. Ui pojat, varmasti sammuttaa. Alusta! Aja kovempaa! Vauhti korjaa virheet. Tuosta saa ottaa uusi. Taas on täällä huolella, mepä ite ajan. En varmasti aja. Aja takaa renkkala ja eturenkkala! Äijä! Meneekö keitissä tämä kuva? Niin. Leinosellakin tuo kuvaus on unohtunut ihan toisarvoiseksi asiaksi. Se on palavo, se muuttuu palavojaksi. Jukka. Ke oli ympäri koko paska. Leinonen sano kommentti. Out of corner! Aika paska. Sotel! Kato kartoita, onko se elossa vielä? Arttu mielittyy. Elikkä 7. allekirjoittanut tässä. Ajalla 3.51. 6. late. Huom, 2 minuutin erolla. 1.59. Missä on latte? Late ei erolla. Äitien päiville. Jokonen lähti. Äitien päivä. Ei se voinut lähteä. Joo, 5. tämä paikallinen. Mikä se oli? Kuuluisuus, mikä hyppäsi siellä jossain, elikkä JP. No niin, JP, liekut tuonne. Mene. Tulee seisomatoinen laittaa. No niin. Tule, mene. Koneksi, kun meni kuvia. Nää kysele, kun tulee. Se oli viime. Minä sammutin sen. Niin, minäkin. Amatööri! Huono keski. Ja 4. Ei kun ruuska tässä. Ai Tämä minä että kytki suuri yritysjohtajamme Vesa Kovalainen. No niin, Kovalainen ylös! Mene nyt tuonne noin. Mene. Kättelyt siitä vastaan kanssa. Eikö se voitti sinua? Vesa, tänne laittaa. Niin tahalle. Kuitenkin. Ja ensimmäisenä valinnakorot paikalle ensimmäisenä toinen virralle vetähti, joka tumppasi pyörähtäinen mutka. Hyvä jes! Yes. Hyvä Jees. Siihen tälle Oskelle puolelle se ei kummipäin se on. Kuitenkin seuraavana sitten tämä MX-luokan P-sarjan tähti Joonas Helppi. Nyt tulee paljon pillua, hei! Ajalla 1.36. Tärkee.
Sitten tuli... Leota onkin se onnellus. Oi, se on kunnolla. Mä olin minuuttaa tuolla. Sitten tämä... Voittoa jo! Voittoa tämä... Voiton taas tämmönen kaveri kovalla voitotaholla. No minä... Vain alle sekunnin erolla. Ei ollut Oopi tällä kertaa. Enää Antti Alia. Eikä se voitti, kun ei tahalleen sammuttanut. Ois kannattanut kysyä minut mukkari, jos et tiennyt, että missä liikut. Joo. Nyt mä rupeen vetelee. Pyydyn. Vittu mikä rääampu tähän. Sinun päin kaikki tässä laittaa. Elääkä yhtään. Anna minäkin maastele. Minkä makuuta? Sitä voittajan muotosta on pakko saada vaan. Ope ensimmäisenä. Alakoolilla ei osuta asiaa. Ei missään tapauksessa. Kyllä ajettu Anturi, niin... Vetää käännökkopolaarit tuolta pois, niin joku käpi joella. Ei tarvii, kun mikä on jo menossa. Ei se on niin viisi, että se ei sinne mene. Oi poija! Pienen rauha. Paikka vieläkin siellä. Aika paljon suksi painetta, kun noin väänsi kääntyy. On se parempi siinä. Varjon paikka muuten siinä. Sootella. Ihan pikkainen kielimuori oli Iipekas reissulla. No eikä. Hyvä, jes. Niin on Iipe jo niin pakko itse. On mukava ja tyylikäskin. Naiset mielellään kai keimailee. Rakastelu pois kun polttaa läskin. Vaikkei muuten juuri mitään tee. Kyllä minä varoitettiin sen. Leena, sano kommenttia. On tässä näitä vehkeitä niin paljon, että... Oope, sano kommenttia. Mitä? No niin loppuun oikeesti. Hyvä on niin. Pitää se Saako liikittää sun sen? Hyvä. Meikä se, että sairaalassa oli. Hyneli, sano kommenttia.